vitsi mun pitäisi lähteä luennolle. Tai oikeastaan mun pitäisi lähteä kirjastoon ja sen jälkeen luennolle. Mutta mä pelkään lähteä mun huoneesta. Koska meillä alkoi tänään, tai viime yönä 12, semmonen peli nimeltä Assassins. Eli jokaiselle, joka osallistuu siihen peliin, on valittu tämmönen niinku salamurhakohde. Se tappaminen tapahtuu siis koskemalla semmosella niinku sukkapallolla se toista. Sillä että kukaan muu ei saa nähdä, eli se on niinku salamurha. Ja mä en tiedä yhtään kuka yrittää murhata mut. Ja ruokalassa oli ihan kauhea, kukaan ei istu toisensa vieressä. Kaikki on ihan vainoharhasia vaan siitä, että kuka yrittää tappaa ne. Ja mua ihan sikana jännittää lähteä ulos täältä huoneesta, koska mä pelkään, että se mun murhaaja tulee. Ja mä tipun pelistä pois. Mä en tiedä, olisiko mun paras niinku jäädä tänne huoneeseen opiskelemaan vai lähteä tonne kirjastoon. Kauhea peli oikeesti. Jännittää ihan sikana koko ajan. Kulkee tuolla. Kaikki kulkee ihan silleen niin silmät selässä ja katsoo vaan ympärille. Kun ei tiedä yhtään kuka se on. Se voi olla kuka vaan täällä. Sitten kun se tulee jossain käytävällä vastaan, niin vetää sukan tälleen taskusta. Se on sit siinä. Se voi olla joku vaan kaveri. Ei tiedä yhtään, sit kävelee sen kanssa kahdestaan tuossa käytävällä yhtäkkiä vaan. Oot kuollut. Mä selvisin just kotiin ilman, että mua tapettiin tänään. Ilman, että mun salamurhaaja löysi mua. Mä näin kerran mun kohteen, mutta mä olin semmosessa paikassa, että mä en pystynyt tekemään mitään. Mä sitten lähteä juoksemaan sen perään ja se olisi huomannut ja kaikki muut olisi huomannut. Mä selvisin hengissä tästä kirjastokäynnistä. En uskaltanut käydä ruokalassa tänään. Tai vielä lounaalla. Skippasin siis lounaan, koska pelattiin. Nyt ajattelin mennä myöhäiselle lounaalle tai aikaiselle päivälliselle. Toivottavasti kukaan ei tapa mua tänään. Suurin toivoni. Mä oon mennyt tämän sukkapallon kanssa tuolla ihan hyvältä. Mä haluaisin vaan yhden saada. Edes yhden. Ei mun tarvitse voittaa, mutta mä haluaisin vaan yhden saada nistittyä. No niin, mä onnistuin nyt selviämään lounaalla käynnistä. Tai myöhäisellä lounaalla päivällisellä käynnistä. Ja kävin vielä kirjastossakin. Ja on niin vain harhainen, kun kuljen tuolla. Tää on ihan kauheeta. Puolet porukasta on jo pudonnut pois pelistä. Nyt niinku juoni tiivistyy. Mä ajattelin vaan loppuillan pysyä täällä huoneessa ja opiskella. Ja pysyä poissa tuolta. Pitää käytävältäkin aina juosta tonne vessaan, jos mä haluan mennä käymään. Koska, no vessa on turva, mutta käytävä ei. Niin. Toivottavasti tää ilta menisi mukavasti täällä kotosalla. Sitten ei tarvitse enää lähteä mihinkään. Reitti selvä. Pitihän se arvata. Nyt mä kuolin. En viihtynyt täällä huoneessani. Menin tuohon ovelle. Siellä oli pari mun kaveria. Kysyin, että onko ne käynyt jo syömässä. Että voisin tulla niiden kanssa vähän ulos täältä huoneesta. Niin ne oli vaan, että ei. Se toisen mä tiesin. Meillä oli liittoutuma. Että mä tiesin, kuka sillä on. Mutta se toinen oli vaan, että en ole käynyt syömässä. Että lähden mukaan. Pääsin tuohon ulos, niin se tappoi mut. Joten olen ulkona pelistä. Ei ole montaa pelaajaa enää. Mutta toisaalta tuntui ihan sika hyvältä olla ulkona pelistä, koska se oli tuhoamassa mun mielenterveyden jo. Kun ei pystynyt menemään mihinkään ilman, että pelkäs koko ajan kuolee.
kuolee. Mutta olipa peli. Ei se kauhean selkeetä oo, mutta ehkä siellä sataa lunta. Olisiko tää ensilumi? Monesko päivä nyt on? 28.10.